Olemme saapuneet Maltalle. Kohta nähdään Kerttu. Pitkästä aikaa. Siellä on meidän hotelli. Kerttu on saapunut meidän keskuuteen. Joo, kotivideoita tehdään. Kerttu on nyt meidän turistiopas. Niin. Mihin me mennään? Shiraa. Fieman kautta. Mennään Ahtosylään. Jee. Ne on mun parhaat kavereet, mihin mä oon tutustunut täällä. No, ainakin ne on kavereita. Meillä on ollut hirveän tärkeetys, että Kerttu on saanut täällä niin hyviä ystäviä. Niin. Se me ollaan just vienos kattoo niitä. Oikein kylä. Kokonaan kylä on ystävystynyt Kerttun kanssa. Kerranen aika. Oi. Katoppa kepitsi. Oi valoja, katsokaa. Oho. Mä en ikinä nähnyt. Hei. En tiedä, vaikka noista kaikista tulisi kyllä. Varo Reetta. Kato, on vähän aika hienon näköistä. Joo. Wow. Ne syö tuolta laivan alhaalta noita juttuja, kato. Siinä on taas parvi. Nam. No ihan okei, mutta... Ollaanko me nyt Xirassa? Ollaan. Onko nää kaupunki? Vitsi mitä pouta pilliä. Harmony. Tavallaan siinä on sun aamupala kuule, niin kuin perusaamupala, vähän hedelmää, vähän mansikkaa, vähän nutella, suklaata, leipää.